Se on kunnon hengityssuojaimme, et niistä ei mikään haittaa. Näköhän me kävellä. Tiedän, on ollut joku kilpailukin, paras asun voittaa. Niin! Varmaan... täällä. Siis mä... varmaan johdossa siinä. Mites ne? Mä sain poistumiskäskyni tuota. Mä joudun lähteä nyt tästä menee. Joo. Ettei tuu pidätyksiä, mutta mielenosoitus oli tähän saakka hyvä ja kiitos tuota. Joo. Kuittaa. Okay. Olette niin uljas näkyy, saa kai teitä kuvata. No, totta kai. Hienot on eläimet kyllä. Kyllä. Suomi syntymä, Suomi saa.
nyt vähän jäädä. Se on häkkikeissi. No se voi olla, jos ei. Oi kato, mummo koittaa mennä läpi tästä. Se nyt tulee sieltä, kato, rintama. Joo. Peruuta, pidä selästä sellaista vapaana. Ei varmaan onnistu. Zoom in now. Come on, come on. What the fuck is that, dude?
fucking satellite, dude.